Okei. Laitetaan lisää todistusmateriaalia purkki, eli tervetuloa seuraamaan Pelirahmun toista ja todennäköisesti viimeistä Save the Childrenille tekemään hyväntekeväisyyslahjoitusta, joka kuuluu tähän meidän ensimmäiseen kampanjaan. Eli sitten viime videoon ollaan saatu 5 € lisää myyntejä. Kaikki edelleen suomalaisia. Sama juttu kuin viimeksi. Laittaa kaikki menee 492 Pelirahmu. Pelirahmu. Okei, se meni sinne. Okei, eli mekin 12 € saatiin kasaan tässä meidän ekalla kampanjalla. Tähän laskee vielä tuo Yhdysvaltain kehitysyhteistyöviraston panoksen. Eli se 16 kertaistaa tän, niin saadaan ihan hyvä potti kasaan, melkein 200 €. Tosiaan Save the Childrenille, Filippiineille tai Funihajanin uhreille, eli varmasti menee hyvään käyttöön ja toivottavasti saadaan hyvää aikaa. Eli tämä olisi nyt tässä tämä ensimmäinen kampanja, nyt saadaan vähän tilaa jollekin uudelle.